Minä olen Hämäläisen Laura ja minä olen Itä-Savon lähienergian toimitusjohtaja. Minä olen Hämäläisen Mikko ja minä olen Itä-Savon lähienergiassa omistajana ja hallituksen jäsen. Itä-Savon lähienergia on aluelämpöyhtiö Savonlinnan Kerimäellä, Itä-Suomessa. Yritys on perustettu vuonna 2003 ja se työllistää tällä hetkellä noin 1 henkilötyövuoden sisältäen taloushallinnon töitä, lämpölaitosten huolto- ja korjaustöitä sekä polttoainehuollinnan. Itä-Savon lähienergian ympärillä toimii myös metsäenergia ja kangaslämpö. Kangaslämpö on hyvin samankaltainen yritys, kun lähienergia tuottaa asiakkaille kaukolämpöä. Metsäenergian tehtävänä on huolehtia polttoainevirroista ja metsäenergian puolelta tulee henkilöstö, joka huolehtii lähienergian huolloista ja korjauksista. Näiden kaikkien 3 yrityksen liikevaihto on yli 3 miljoonaa ja omistuspohja on hyvin samankaltainen. Me on oltu Lauran kanssa tässä Itä-Savon lähienergiassa ihan sen perustamisesta asti. Ja meidän isä Matti alkaa ikääntyä sillä viisiin, että hän voisi siirtyä eläkkeelle ja me on Lauran kanssa ajateltu, että ruvetaan jatkamaan lähienergian lämmön tuotantoa. Ja sukupolvenvaihdos tuli sen takia ajankohtaiseksi. Sukupolvenvaihdoksen konkreettiset vaiheet lähti liikkeelle huhtikuussa 2022, jolloin tehtiin hakemus ELY-keskukseen ja haettiin 5 yrityskohtaista konsulttipäivää. Toukokuussa tehtiin palvelusopimus konsulttitoimiston kanssa ja kesäkuussa aloitettiin konsultointi, jolloin terävöitettiin kysymyksiä ja kysymyksiksi valikoitui yhtiön sukupolvenvaihdos, visio yhtiön omistuksesta sukupolvenvaihdoksen jälkeen ja verosuunnittelu. Syksyn 2022 aikana tehtiin erilaisia laskelmia ja vaihtoehtoja ja käytiin niitä läpi useammalla eri konsulttikerralla. Syksyllä päästiin hyvään vauhtiin, mutta sovitut konsulttipäivät loppuivat kesken. Silloin päätettiin tehdä jatkohakemus ELY-keskukselle ja päästiin jatkamaan laskelmia ja valitsemaan meille sopivin vaihtoehto sekä tekemään ennakkoratkaisuhakemus verottajalle. Huhtikuussa 2023 valmis ennakkoratkaisuhakemus saatiin lähetettyä verottajalle. Maaliskuussa 2023 saatiin verottajalta lisäselvityspyyntö. Vastattuamme lisäselvityspyyntöön toukokuussa 2023 verottajalta saatiin ennakkoratkaisun päätös. Päätös oli hyvin pitkälti hakemuksemme mukainen. Päätöksessä on 30 päivän valitusaika, jonka jälkeen sukupolvenvaihdos on mahdollinen. Vaikka aikaa on mennyt yli vuosi, hyvällä suunnittelulla ja hyvillä laskelmilla ollaan säästetty aikaa niin verottajan kuin rahoittajan suhteen. Sukupolvenvaihdosta harkitseville niin kuin vinkiksi kannattaa lähteä suunnittelemaan hyvissä ajoin ja ottaa mukaan ihmisiä, joilla on jo aikaisempaa kokemusta ja näkemystä eri vaihtoehdoista, muun muassa lain, verotuksen ja rahoituksen suhteen. Sukupolvenvaihdoksessa yksi vaikeimpia asioita on verosuunnittelu ja siihen kannattaa kyllä käyttää ammattiapua. Vaikka me on jo pitkään suunniteltu sukupolvenvaihdosta, mutta tässä ihan niin kuin loppumetreillä niin aika paljon jouduttiin keskustelemaan luopujan kanssa, että millä viisiin saadaan hoidettua sekä raha-asiat että verotukselliset asiat ja lailliset asiat. Eniten apua sukupolvenvaihdoksessa oli konsultista ja juristista, joilla oli ammattitaitoa ja kiinnostusta juuri meidän tapaukseemme. Sukupolvenvaihdos kyllä vaatii rahaa, enemmän tai vähemmän. Vapaa rahallinen pääoma helpottaa sukupolvenvaihdoksen tekemistä. Hyvällä suunnittelulla on iso merkitys rahavirtojen riittävyyteen. Sukupolvenvaihdokseen kannattaa varata aikaa useampi vuosi. Kun huomioidaan tilinpäätös ja verosuunnittelu ennen H-hetkeä sekä vaikutukset sukupolvenvaihdoksen jälkeen, niin kyllä siihen kannattaa varata aikaa ihan useampi vuosi. Kun sukupolvenvaihdoksen suunnittelee huolella, lopputuloksesta tulee mieleinen kaikille osapuolille. Nyt sukupolvenvaihdoksen jälkeen Itä-Savon lähienergiaa meillä on tarkoitus kehittää nyt ja tulevaisuudessa.
tuottamaan lämmintä, hakemaan uusia lämmöntuotantokohteita ja myös tarkastelemaan muita lämmöntuotantovaihtoehtoja.